Tuli ikävä teitä. No meilläkin on ollut ikävä sua. Missä Sismo? Mä haluaisin ottaa sillekin suuko. No he. Se on takahuoneessa. Et turha valittaa kuule, että täällä jätään raskaana oleva nainen yksin raatamaan. Ai niin. Mä puhun Julian kanssa jo mun polttareista. No miten sä sitä metrasit, että toinen makaa letkussa sairaalassa? No sen takia mä just sanoinkin, että sillä olisi vähän muuta ajateltavaa. Mitä te oikein suunnittelitte? No voin mä sulle varmaan kertoa, mutta et saa säikähtää. Se voi kuulostaa aika hurjalta. Onko se jotain noloa tai vaarallista? Mä en suostu mihinkään, että sua roudataan perukkipäässä ympäri Espoa myymässä kondoomeja. Jos mä olisin halunnut. Ei nyt tosissaan. Kuule mennään sairaalaan ja juodaan kakkukahvit. Eli sulla on aika isot paineet. Miten niin? Sun pitää järjestää railakkaat polttarit, koska mä en pysty, niin munkin puolesta. Ja tuskin tulee mitään polttareita. Miten niin? No kuka ne mulle järjestisi? Aika makea lahja. Ja noin, ole perä. Kiitos. Ei kyllä kauheasti näytä siltä, että sulla olisi työpäivä. No, ei ne työt sieltä mihinkään katoa. Hei. Jaha, koko perhe koolla. Täytyy lähteä tästä töihin. Anteeksi. Mä oon yrittänyt puhua sille, mutta se on jääräpää. Kari on Kari, äitinsä poika. Onks teillä kiire? Voitais syödä kahvit. Musta olisi hauska kuulla, että miten teidän yhteisöllä on lähtenyt käyntiin. Mikä ettei? Haikutaan takahuoneessa on vielä pölystä, vaikka Miro on siivonut täällä kuinka monta kertaa. Ottaako Ismo kahvia? Ei kiitos. Just nyt ei maistu. Seis. Et mene mihinkään ennen kuin ootte nyt sopinut Sepon kanssa ton typerän riitanne. Se riita ei ole alkuunkaan typerä. Onhan. Vai mitä, Helena? Samaa mieltä. Mun ei ole pakko kuunnella tämmöstä. Mä oon sun myymäläpäällikkö ja nyt kuuntelet. On se nyt kumma, että kaikki on riidoissa keskenään. Seppo ja Kari ja te kaksi. Onko nyt tosiaan niin, että ei vois mitenkään yrittää sovintoa? Nythän täällä alkaa näyttää jo paljon paremmalta. Vieläkö suostuisitte puhumaan toisillenne? Tästäkö te haluatte, että teidän ystävyys muistetaan? Että se loppui ihan turhaan. Mä en ainakaan halua sitä. No enkä minä. Nyt tähän niin, pojat, että te ootte veikkauspöydän ritarit. Ai vielä ritareita? No niin, mä ainakin luulin. Taidattekin olla vaan kaksi vanhaa körmöä, joka mieluummin menettää ystävän, kun suostuu johonkin sovintoon. Okei, mä teen tän teille nyt tosi helpoksi. Mä lasken kohta 3. Ja siihen mennessä te nostatte peukun pystyyn, jos ootte vielä sitä mieltä, että haluatte, että teidän ystävyys jatkuu. Okei? 1, 2, 3, hep! Noniin. Veikkauspöydän ritareiden ystävyys siis jatkuu. Nyt voitte mun puolesta vaikka mököttää toisillenne loppuviikon, jos haluatte. Eiköhän sitä lajia tässä tullut jo tarpeeksi. Mulle ainakin riitti. Ne puhuu. Tosi hienoa. Nyt kun vielä saatais sitten toi Seppo ja Karikin sopimaan riitansa. No se ei varmasti ole niin helppoa, kun Kari on vielä suurempi jääräpää kuin Ismo ja minä. No niin, mä tiedän. Sen takia varmaan kukaan ei sillä mitään polttareita järjestäkään. Ei vai? Se yritti esittää, että sitä ei haittaa, mutta kyllä mä näin, että sitä harmitti. Seppo, hei. Mitäs sanot, jos me järjestetään Karille sellaiset polttarit, jota ei ole ennen nähty? Joo, ei tuskin se mua sinne haluaa. Ei se halua olla sun kanssa riidoissa. Karille pitää antaa vaan aikaa leppyä. Just niin kuin Noora antoi meille. Hei, kunnon äijäilyä. Olutta, makkara, sauna ja sitten strutsi. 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 Moi! Mä ostin itselleni kukkia, kun mä sain Seppo ja Ismon sopimaan riitansa. Ihan tosi. Kuule, järjestää isällesi oikein polttarit. Siis onks Faija ja Vaari taas väleissä? Mitä sulla on tapahtunut? Ei mitään. Miten niin? Sun naama on ihan punainen. Eikö katsoa peilistä? Hyi kauheeta. Mistä tää voi johtua? No, olisiko toi omena? En mä oo omenalle allerginen. Ainakaan ollut tähän asti. No, onko sulla joku uusi saippua tai meikkivoide tai... Isabella antoi mulle Sardaanin tuotteita. Se meikkivoide tän teki.
Miksi Isabella antoi sulle meikkejä? Se tuli pyytää anteeksi sitä rahan tarjoamista. Tekiköhän se tän tahallaan? No tuskin. Hei, pistä takki päälle, niin mä käyn heittää sut lääkäriin. Mä vaan pistän noin kukat veteen. Kukkia kakussa. Ne on semmosia syötäviä kukkia. Ai sä oot lähdössä. Moikka. Ihme ei saa edes suuta auki. Miksi mä annoin sen tulla tänne? Noista jutuista päätellen sä oot ite ollut ihan huippuvävypoika. Mikä se Oonakin siellä huoneessaan murittaa tulisi tänne meidän kanssa? No sitä varmaan vaan harmittaa se allergia. Jos ei saa kohta parantua, niin se on kuule ihan laikukas siellä päättäjäisissä. No sen siitä saa, kun puljaa meikkivoiteiden kanssa. Se niitä tarvii, nuori tyttö. Jos on Miro, niin sano, että takaisin ei tarvitse tulla ennen kuin opettelee vähän käytöstapoja. Kari. Juu, tuu peremmälle. Kari. Pesukonevuoto. Joo, kiitos tiedosta. Palataan asiaan huomenna. Näytti aika pahalta. Mä ajattelin, että me ei varmaan haluta vesivahinkoa tonne kellariin. No ei haluta. Pitää minä vaihtaa alari. Täytyy mennä. Patterina töttörö, mä odotan sua kellarissa. Mitäs? No niin. Nyt sieltä tulee kohta niin perusteellinen pesä. Korjaamaan pesukoneet. Kyllä meikäläisetkin osaa vielä huijata tuollaista nuorempaa. Nyt se tulee. Eli Kautinen! Sä ja sun vuotava pesukone. Minä täytyy tehdä mitä minä täytyy. Make perä. Pitkästä aikaa. Onneksi olkoon. Ottanut saada naisessa aika pahasti nalkkiin, kun sun kanssa suostuu alttariin. No, kyllä se taisi olla minä, joka tässä nalkkiin jäi. Sinäkö sä oot oikein vastuussa tästä häselistä? En vaan se. Niinkö? Otatko poika oluen? No, tässä on nyt varmaan joku koira haudattuna. Miten sä mukaan järjestät mulle yhtäkkiä polttarit, vaikka me tuskellaan puheenväleissä? No eihän tänne ole pakko jäädä, jos ei haluta. Hei, hellittäkääs nyt vähän. Me isäs kanssa kuultiin Nooralta, että sulle ei ole kukaan järjestämässä polttareita. No, mitä sitten? No mitä sitten? No yleensä kaverit järjestää toisilleen polttarit silloin, kun on tarvis. Ja mehän ollaan sun kavereita, jee! Eli otetaan kuppia, saunaa ennen illan kohota. No mikä se sitten? Sano sinä. Sinähän se järjestit. No, sen verran voi tässä paljastaa. Se, että sen yllätyksen nimi on Sabine ja Silmänruoka. Vai Sabine? Sellaista juttua, että tää olisi pakko nakki tää sun avioliittos. Vai niin? Vähän niinku tuplapakkonakki. Katso, onko sä äijä tehnyt kaksoset? No. Minkäs mä sille voit, mä niin kova poika lisääntymään. Kyllä sitä siinä nyt uhotaan. Ootas, kun se vaipparalli alkaa oikein 2 vauvan kanssa. Ei kato sitä varten isovanhemmat on olemassa. Jos alkaa ahistaa, soitat vaarin paikalle ja lähdet mukassa kaljan. Ei taida toikaan pärjätä kaksosten kanssa. No, se voi hyvinkin olla niin, mutta pakkohan meidän on yrittää, vai mitä? Nyt vatsat sisään ja rinnat rotingille. Illan tähti on täällä. Kukas tästä juhlakalu? Tässä näin. Pää kiinni. Minä olen. Kari. Tästä tulee ikimuista ilta. Kato, nyt alkaa tapahtua. Oho. Ensin harjoitella hävalssa. Mene. Valsaamaan. Käy pois. Oi. Tästä ei sitten sanakaan nuoro. Eikä Helenalle. Eikä. Halutais nähdä kaiken. Sillähän on munat.
Nyt mitä siellä polttareissa tapahtuu? Ei mitään. Oot sä mukaan ollut niin jurrissa, että sä et muista. Faija pilas kaiken. Eli te tappelitte taas. Se oli tilannut siellä strippari. Mä arvasin. Mulle ne jätkät yritti selittää jostain strupsista. Ja sekin oli jotenkin kauhean niin kuin epämiellyttävä yllätys. Herra Jumala, että toi sun naamas. Mitä tököttiä sä oot siihen laittanut? Tää on vaan allergia. Mene. Äläkä sinä nyt yritä vaihtaa puheenaihetta. Mitä se strippari teki tai mitä sä teit? Mikä strippari? No Kari on vehdannut polttareissaan jonkun naisen kanssa eikä suostu nyt kertomaan mulle siitä mitään. Oli mies. Mies? Mies, joka näytti ihan naiselta vaatteet päällä. Äijä sanoi, että se oli mukavasti vahinko. Miten mukaan ei aikuinen mies osaa lukea ilmoituksesta, että tilaako sinne miehen vai naisen? Se oli teille ihan oikein. Musta on törkeätä tilata yhtään ketään riisuutumaan polttareihin. No, oliko se edes hyvä, se mies? Ja pää kiinni. Ennen kuin sä rupeat urputtaa sitä Sabinesta, niin mä sanon tän vielä kerran. Mä luulin palkkaavani naisen. No varmasti luulit. Mä en oo koskaan nähnyt sulla sellaista ilmaa. Mä ihmeessä oli se strippari. Se luuli varmaan, että edes joku meistä tietää, että se on mies. Netissäkö sä mukaan näit sen ilmoituksen? Siellä. No vähän vaikea uskoa, ettei siinä mainittu strippari sukupuolta. No mun olisi ehkä pitänyt lukea se vähän tarkemmin, mutta kun mä innostuin sit heti soittamaan sille, kun se oli niin näpsäkän näköinen siinä valokuvassa. No sitä se kyllä oli. Mentiin halpaa joka ukko. Anteeksi vielä kerran, että mä pilasin sun juhlat. No oli siinä se hyvä puoli, ettei tullut tehtyä suurempaa rikosta Nooran suhteen. Eli siis parempi näin. Joo, mut häissä et sit järjestä mitään tollasia yllätyksiä. Onko selvä? Olis toi hääkutsu? Taisi olla.